laidumet viedään Vantaalta. Vantaan kaupunki haluaa rakentaa meidän hevosten laiduntiloille toimistoja. Jos sä haluat, että hepat pääsee myös ensi kesänä tänne laiduntamaan, niin käy allekirjoittaa Forms-kysely, joka löytyy tuolta kuvauksesta. Meille on tosi tärkeää, että hepat saa varsinkin kesäisin elää luonnollisesti. Ja sen takia meillä on 8 hehtaaria laiduntilaa ja paljon tämmöistä metsälaidunta ja muuta. Paitsi Vantaan kaupungille tää ei oikeastaan ole kovin tärkeää, joten meidän tarvii tehdä jotain asialle. Vai mitä? Joo! Vantaan kaupunkihan ei ole vieläkään realisoinut sitä, että koronan jälkeen me ollaan siirrytty etätöihin ja nykyisetkin toimistorakennukset on ihan alitäytettyjä. Eli mitä ihmiset te rakennatte niitä vielä lisää? Ai jaa vai? Te Vantaan kaupungilla puhutte koko ajan siitä, että nuorille lisää harrastuksia, varsinkin ilmaisia, mutta täällä käy satoja nuoria viikossa ja moni voi harrastaa täällä ilmaiseksi hoitajatoiminnassa. Miksi se pitää kieltää? Puhutaan hetki Etelä-Vantaan ratsastuskoulusta eli EVRK:sta. Meillä voi harrastaa aika monipuolisesti, nimittäin myös ratsastusjousiammuntaa, maastoestettä, turpaterapiaa, hevostaitoja, hoitajarinkiä, kaikkea tommoista. Paitsi että ei voi enää, nimittäin Vantaan kaupunki haluaa lopettaa sen. Jee! Tämä videon ei voi edes realisoida sitä, kuinka iso tämä meidän laidun on, nimittäin 8 hehtaaria on ihan valtava alue. Ja nytkin me ollaan oltu vaan yhdellä meidän 4 laitumesta. Mitä mieltä sä tästä uudistuksesta, Janna? Aivan paskaa! Ja jos tää oikeasti tapahtuisi, niin alkuunkin tää koko metsä kaadettaisi tästä. Ja ei nää hepat vois asua täällä, koska se on tosi stressaavaa hepoille, että kuuluu ääntä, kemikaaleja, kaikki. Ei. Kai te tajutte, että viette myös muiden eläinten elinympäristön tässä samalla. Ja kun mä sanon, että meillä on paljon laiduntilaa, niin tässä on 1, täällä on toinen ja tuolla on vielä 3. Mistä siitä hevosta syö? Terveisiä Vantaan kaupungille! Ette voi tehdä näin! Me haluttais harrastaa vielä ensi vuonnakin, joten laita sun nimi Captionissa löytyvään linkkiin, jolla saataisiin tää hanke estettyä. Haluatteko meidät päihtyneen mopomiitteihin vai ratsastaa? Valinta on teidän!